Mä aion rekordaa tän kokonaan ilman mitään mitään editointia ja pistetään YouTubeen. Tää meidän peli. Joo. Joo. Katsotaan miten menee. No niin toivon, että ei mene päin helvettiin. Kuuluttiin äänet. Missä? Siis se videossa kuuluu. Niin. Kuuluu ihan molempia. Joo, okei. Ainakin pitäis kuulua. Yes. Mä tuun ihan yhtä. No parempi tulla sit helvetin nopeesti kuule poikki. Please anna CT-aloitus, please anna CT-aloitus, please anna CT-aloitus. Please. Vittu. Miksei se koskaan voi olla CT-aloitus? Jaakko! Peli alkoi! Jaakko! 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 Peliä nyt saatana! Peliä! Jaakko! Jaakko! Sori lähtö. Tuu tänne vaan. Kato taakse. Okei, älä kato. Ei, tuu tänne vaan. Nää apset. Okei. Tuu. Ai mitä vittua! Holy shit, mä säikähin. Ai. Se ampui sua vittu kylväs läpi. Toi ampui sua vittu kylvästä läpi just. Onks sulla se video päällä? On päällä. Hyvä. Ai vittu. Menetä sitä mainostulosta, jos paljon kiroillaan. Menettää, mut ei mua kiinnosta. En minä muutakaan. Ei mun vittu. Mitä mä tienaisin siitä? En vittu yhtään mitään. Ja se on kyllä ihan totta. Niin. Oot vasta ollaan junnu, Niin. voit tiennyt. Mitä tää keltainen tekee? Sykä blietin nahuidaba jo. Bläät! Nahuidaba jo! Ai kato, tää pistää oikeesti settiä täällä. Mistä tyyppi on? Banaanilla. Jaa. Mun pitää tulla vähän nopeammin. Ei siinä. Nyt pitää pistää systyä, koska se kuolee. Se on täällä. Hyvä. Vittu mikä Free Fire. Asiaa.
Messä vai Jako? Tokko mä kuolen. Ei Se teki mä piste sut ekana, että sä voit olla niinku bodyblocki. Tule. Ei tuu. Ei niin, koska se on tyhmä. Mulla pätkii jotenkin niinku ihan helvetistä. Tulee selää. Tehti mä sai tappoo. Mä melkein just äsken pommitin oman tiimiläisen. Mennään kääntää ja... Tukka bledna huur. Sikka bledin nahui. Sikka bledin nahui dabba jo. Sikka bled i nahui dabba jo. Sit. Hei, mä näin tuo. No! Mitä vit? Hyvän näköinen minkä. Miksi enää vaan voi vittu puhua enkkua? Ei se oo niin vittu vaikeet, vittu ryssä paskat. Tukka bledna huur. Älä aloita vittu voice chat sotaa, mä en jaksa. Okei. Ai Tonne mä en vittu mene. mikä lagipiikki. Mä en päässyt sisälle. Kato vasta. Kato. Ai sä oot tuolla ylhäällä. Okei. Se on siellä ikkunalla sillä toisen. Joo, mä vähän niin päättelin. Vittu! Vittu oikein. Ja kun mä annan sulle pommi. Juuri maailman idiot. Tuu tähän. Asia. Noin. Miksi sä nyt spämmää tota? Se tap. Nyt sä tuut tänne. Mun oli pakko heittää moloa tohon. No! En pysty kyllä klutsaamaan. No en vittu edes saa yhtä. Tästä tulee koko Irak. Ai jaa vai? Tanja se faija tulee tästä. Menikö toi klipillä? Joo, siis tää on koko matsi klipille ja pistän YouTubeen. Älä näytä sitä niitä. Ei se tiedä mun YouTubesta. Mikä sen muuten nimi on?
Sit se Dorminivi ihan Lexa, mutta sit niin sä löydät sen, oisko ollut Lexa-J2 jotain. Niin arvaanpa. Aleksillakin oli. Niin. Vitu paska. Anna mä haluan muako. Anna. Kiitos. Kato, toi ei tullut. Metsä edeltä. Okei. Mä hoidan vaan. Musta tuntuu vähän, että mä kuolen kohta. Siellä on. Joo, avilla päähän. No. Mitä vitun botteja nää meidän tiimiläiset on? Ai joo. Ennen kuin ehtii sanoa seitsi, niin Jaa. Vittu oikeesti, miksi ryssät pelaa tätä peliä? Ai. Niistä ei saa yhtään mitään selvää. Toiseksi se, että ne ei osaa pelaa. Ai jaa vai. Siis kun mä pystyn nimeä vaan ja ainoastaan yhden hyvä venäläisen pelaaja, ja se on Donkki. Onks Donkki muka venäläinen? Joo, tietääkseni. Miksi sulla on shotgun? En tiedä. Voi jumalauta! Mistä toi nähtiin mut? Miksi? Mitä tää jättää? Mä taas seuraan. Sä et tuu onnistu äijä. Sä et saa ketään. Mä onnistuin ihan täällä. Sä oot saanut kerran, ja se on ainoa kerta kun sä oot saanut. Eiks mä ookin aika hyvä? Sä oot ihan vittu. Näiks sä mun hullu molo? No oli pakko heittää tohon. Anna mulle pieniä kestää sitä. Tuijakko. Joo mä... B on melkein tyhjä tällä hetkellä. Ja B on ihan täysin tyhjä. Missä pommi on? Se on tuolla vittu alla. Kupelletään. Kun tää äijä vois Me oikeesti sieltä. vetää vittu käteen. Mene sieltä, mä menen täältä. Joo. Äijä. Mitä? Mikä haimi tuolla on toi? Se ei ees nähnyt mua enää. Mä menin seinän takia piiloon, se ampuu. Ja mä kuolin. Ja sen pituinen se. Mitä? Vittu ei mä ehdi pelänää. Mä vaan seivaan.
Ja tippuu vielä. Vielä etti aviin muuta. Nyt me läveelle, Jaakko. Mulla on vielä pommi. Jaakko! Jaakko! Jaakko, onks sä siellä? Okei, tuolla on avi vielä. Avi on vielä. Arvaa mitä mä tiedän. No. Et huomenna on sunnuntai. Ja pussit menee vaan joka 30 minuuttia. Helvetti. No niin, just ton takia mä en mennyt tonne. Mäkään mennyt ton takia. Et sä ees ollu vittu paikalla. Vessa. Mä ammuin sitä päähän. No. Yksi täällä ainakin häkkää. Mm. Ja sit tää botti ei tee vittu yhtään mitään. Vittu, siis ymmärrätkö miksi mä inhoon tätä vitun peliä? Tai siis tätä mappia. Ei, siis tää mappi on vittu hyvä. Mut kun nää vitun ryssät ei osaa vittu pelaa. Siis tää mappi on hyvä, mut nää pelaajat on ihan surkeet. Jaa vai? Tai siis nää tiimiläiset aina. Jaakko. Mm. Tuu tänne. Itse asiassa älä tuu, mä aion peruttaa muutenkin. Mennään midistä. Se oli just mun ajatus. Vittu mä katsoin, että toi vittu keltainen oli tollanen vittu vihu. CT saatana. Nyt aha. Mikä? Mikä on? No niin, hyvä. Mä nappasin nopeet hedut. Hyvä. Näin avusta. Sitä voi olla mahdollista. Sinä nappasit yhden, minä nappasin 3. Mm. Vittu mä oon vasta oikeesti. Mulla loppu tilaa mun vitu hiirimatolta. Kiva. Siis mulla oli ihan niinku mun näppikses kiinni mun hiiri. Mulla käy itekin välissä. Mm. Se on ihan perseessä. Ja vielä jos se on hyvä kohta. No niin, siinähän se just tuleekin. Kun on pakko liikuttaa sun hiirtä ihan vitusti. No taas siellä seinäroissa. Tippu. Tuet oli turha naatti. No! Mikä ton yhden aivio oikeesti on? Yhdellä on häki. Varolle. Joo, mä en oo tonne menossa. Älä metkin. Silloin on häkit. Mut kato. Pap. Ei se.
tänne kattonutkaan. Kiva kun mä et klearannut tota vitu saittia niinku yhtään. Nyt se jää. Toi oli vaan peruskulma mitä voi kattoo. Yllätys ettei näytä sitä sun puukkaa. En mä nyt. Mulla on pakko klutsaa tää. Tuossa on toi mun puukko. Kuinka paljon toi maksaa? Mä maksoin tässä 155. Mut se hinta on vähän tippunut. Voit antaa mulle? Tai siis pelkkiä, että mä saan. Ei. Okei. Mä aion jossain kohtaa sit myydä tää vitun potti. Eiku siis se arvo oli 155 kun mä unboxasin ton. Mut nyt se on joku, se on vähän tippunut. Joo. Oota mä käyn kattoo mikä se arvo mahtaa tällä hetkellä olla. Eikö siitä on jo viikko aikaa kun mä tän ostin? On. Joo. 140 tällä hetkellä. Tippunut 15. Mut siis tämähän on vaan niinku pikkuhiljaa kaikkien arvo pikkuhiljaa tippunut. Kun se otti ihan vitun iso nousu yhdessä kohtaa. Rampille ei oo ketään. Väis! Mä juopaan. Joo juopaa. Joo se on B, se on full B. Jaakko, se on full B. Full B. Fuck you, älä sano sitä Full vittu B. voice chattiin saatana. Oho. Miten vittu toi on hedu? Me al. Ja se on A. Ainakin todennäköisesti. Mulla on 17 tappoa. Joo, se on alla. On vai? On. Ihan varma. Joo. Mä näin sen. Vittu. Miten mä jäin tuolla? Mutta toi on simple. Eiks musta tuntuu, että tää simppeli on just se häkkäri? Simple. Ai jaa. Mä tiedän missä on. Se on ihan vitu yleinen spotti. Se on niin ylikäytetty. Joo. Siis kun kaikki pelaajat tällaisella niinku rangella käyttää sitä. Oo. Niin, siis toi oli vaan niinku ilmiselvä spotti. Hei äijä! Sä et edes oo vika meidän tiimissä. Sä et edes oo vika meidän tiimissä. En olekaan. Nättiä. Ei vitsi nyt esittää niin huonoa pelaajan. No ei sun tarvi oikein esittää. Niin. Tippu. Hyvä. Tulee Mä midistä katon tän. todennäköisesti. Ja messä sieltä. Vittu! Hyvä. Siinä on toinen. Tippu alas, tippu alas. Taka. Siinä. Miten mä jäin tolle?
Hyvä Jyrki Jaakko! Partanen. Hyvä Jyrki Partanen! Ketä on Jyrki Partanen muuta? 6-7. Se on sellainen musta kaveri. Aa, Se on niin läppäri tota. okei. Arva kuin rasisteja niillä on Mio. Ne kutsuu Sani Jyrki Partasen. Oikees. Joo. Vaikka Sani on lähellekään Jyrki Partasen. Miten Oi voi vittu, tuolla verrata alhaalla yksi. toisiinsa? Tuolla on yksi. Okei. Hyvä Jaakko. Näytä vähän näillä äijillä miten pelataan. Ai saadaan vittu! Mä tein källin tän. Se on takaa. Siinä. Vittu oisit odottanut. Ei, joo mä tiedän. Mä tein virheen. Älkää nyt juosko sen juttu. Nää on noobeja, anna niiden olla. Näistä tajuessa on vittu niiden selää. Se on NYT nyt. Ei olekaan. Kumpaa sä katsot? Mä katon Olisiko ne menee? teltasta. Mikä vittu No niin. toi oli? Ne jää väliltä otti tyhmät seisoo johonkin. Tai tilasta. Ja hei, toi äijä ei saanut sitä vittu headshotilla. Ei. Mikä toi pommi nyt oikeesti oli? En tiedä. Mä on katto tää ja proffi. Gali! Holy shit! Ai niin, tää tulee YouTube. Ei vittu. Älä kuole, please. Eikö Holy aika hieno? Hei, eikö siitä ihan ok kooste tullut siitä muu tapoa? Koska mä ammuin se ihan siitä. Joo. Siitä ainakin tuli yksi mun koosteesta. Tuo lihittäis tuntuu vähän vaan. 5-1. Hop. Aha. Vielä mikä ase siellä oli? A1, kiitos. Ovella on sit yksi. Ainakin oli. Voi vittu. Asuu suoraan kalloa, eikä kuolla. Mä en Jyrki halua Partanen. vittu avia. Älä. Mä en Toi ihan tykkää avista yhtään. Voi vittu. Mä melkein kysyä, että... Avas se ovi. Paitsi noita on aika paljon vielä lisää. No niin, niitä on 4. Sen takia mä en ajatellut tehdä niin. Mut hei, se tätä jo tiiviläiset ei ammu mua. Selkä? Leksä selkä? Ei oo, se ei voi olla selkä. Kuule. Se olikin. Toi homma tekee. Tiiviläiset kattoo selkää ja... Vittu mä oon paska. Täytyy vaan holdaa. Ai saa haittaa. Ja vittu. Ja jäi vielä! Vitu paska! Toi otettiin sit koosteisiin. Niin, oikeesti toi on pakko. Sun on pakko tää oikeesti. Toi oli niin Tää menee YouTubeen, toi tulee saatana sinne.
Mieti jos tota vastaan tulee. Kyllä se syksä suut. Nyt mulla on parempi asen, niin katsotaan. Ja kato nyt mitä tää botti tekee. Se saattaa olla afkaa spawnilla. Okei, ehkä mun ei kannata puhua. Täällä on 104 tuntia vittu tässä pelissä. Ja se on sun hullu headshoti. Niinku ei voi olla aito pelaaja. Puskeva. Voi vittu tää on paska. No, joo, ei. Mitä tää teki? Tää melkein jäi pommille. Ne menee alle jo vitu idiootti. Itse asiassa voi olla, että meillä sittenkin peille. Älä me piiloon vitun pelle. Ei ehdi. Mitä? Ei, se oli millisekunti. Siis se oli kirjaimellisesti millisekunti. Tuolle äijällä kävi tuuri. Ai jaa vai? Niinku vittu. Holy luck. Niin kato nyt se liuhkii tuolla kuin hyvä se on tuolla chatissa. Varo, siellä on sit yleensä se yksi scouttaaja. Ai vittu tässä selässä on! Takana. Me sit ovesta. Ei, älä me. Tosi. Hyvä, raako. Takana. Siellä. Voi vittu. Okei, joo, tuolla on ihan selvä. Se vähän kattoo mua päin. Se ei kattonut kunnolla mua päin. Se ampui päähän. Se on siinä oikealla. No on B-llä jo. No on vittu B-llä jo. Jos nää vittu vihut ei oo tyhmiä, niin ne on jo B-llä. Täällä ees on vittu saatana kevlari. Eikö se? Ei helvetti. Vittu mikä tuuri oikeesti. Mä päästin toisen kerran tähtipelakseen. Nätti. Oota, katsotaan kenellä on eniten tähtipelaajia meidän tiimissä. Joo, mulla on 4. Mulla on 200. Eli meillä on niinku yhteensä niinku puolet. Niin. Vittu mikä hyvä molo, saatana. Onks siellä kaikki? Mä vaan annoin tuon äijän kuolla ihan rehellisesti.
Oisit nähnyt, miten mä sain sen? Mitä? Se oli toi Fellon. Mä en edes nähnyt tuolla. Kyllä niinku... Kyllä joillakin on aina. Jumalauta! Toi näytti ihan lokilta, kun mulla pätkäs tää peli. Vitun idiootti. Mikä toi smoke on? Siis haluuks tää niinku, että me hävitään tää peli? En tiedä. Melkein jäi toi kaveri. Äijä, sä oot meidän kolmonen! Come on! Sä oot meidän tiimi kolmonen. Hei nyt ei niin mä pääsen kakkoseksi. Sä melkein pääset sitten kakkoseksi. Jos sä nyt tappaat 4 tappoa, niin sä pääset ykköseksi. Se vaan Ei oo tappaa mahdollista. toisia. Sun täytyy tappaa nyt kaikki vihollisten tiimissä olevat. Ja vittu tää botti vaan juoksee. Siis muutaman päivän tauon jälkeen oikeesti tää peli niinku menee paljon paremmin. Hyvä Jaakko. Voi jumalauta oikeesti, vittu Felon. Tulee läpi. Se vaan venää siis smokin takaa. Crosshairi ylös. Niinku päätasolla. Noin. Se on vasi toisella puolella. Oikein. Siellä. Hyvä. Sit mene peille. Juokse peille. Lataa se. Juokse vaan. Noin. Sitten... Joo, voin shiftaa jo. Sun kannattaa vaan juosta. Ei vittu. Kyllä vielä on mahdollisuus, että mä nousin ohi. Oho. Niin on. Miksi sä tiputit sun? Se oli vahinko. Miksi sä saat aseet? Siis enää 200 lämää ja sä pääsit toiseksi. Mun ohi sä et millään enää pääse. Se ei oo edes ajatuskaan. Joo. Me ei sit puhuta Jaakko tosta. Tää tiimillä niin just läsä sen oman kaverin. Älä tuu eteen. Ei vittu ne menee meillä.
Onks sul mudaa? Ei oo, ei oo. Mebel. Juokse CT spawnen kautta B:llä. Ei, kaikki on apseis. Ei, B. Se on B. Siellä on yksit saitilla, me vaan. Pitäisikö mun mennä kirkon kautta? Ota et kaveri puskee. Sasi. Vittu tää on paska! Niinku mikä tää pelle on? Tän on vittu hyvä mun on sanoa sen jälkeen kun mä kuolin tos heti rundin alussa. Mut on se ihan... Niin no on se silti pelle vittu. Se tämä on meidän tiimin paras tällä hetkellä. Sen tässä on. Onks kenelläkään muulla kuin mulla vittu prime muuten? Ei. Kenelläkään muulla ei oo vittu prime. Mä oon 31 rankki. Mitä helvettiä. No yksi sai pännit. Se oli hieno molo. Joo. Tosta ei puhuta. Voi vittu. Mä vaan flashaa tuo äijä. Kato sä tuolta. Joo. Ei, mä olin just sanomassa, että se on B, mutta ei. Banaanilla. Oh. Sillä ei ollut vittu No, kypärää. Kuoliks tää äijä ketä mueren? Ei. Vähän vittu lovi. Mä toivon, että se kuolee. Tässä todennäköisesti spektaat kuolee, sen takia mä tein ton. Se kuolee. Arvaa mitä? No. Tää tyhmänä meni yhden ohi. Ja se antoi ilmaisen vinkin. Se on saanut ilmaisen tapoista. Ai vittu! Yes! Sieltähän se tuli. Vielä. Mennään uuteen. Joo, mennään mä katkaisen tän recordingin nopea. Yksi matsi vaan. Otetaan uusi. Joo. 40